kaupallinen yhteistyö American Express. Moi kuuntelijat! Ennen kuin mennään jaksoon, mulla olisi muutama sana tämän jakson sponsorista Amexista. American Express haluaa maustaa Platinum-jäsenten arkea luomalla heille etuja ja elämyksiä. Ja yksi näistä, josta haluan puhua tänään, on 12. marraskuuta saakka voimassa oleva todella herkullinen Dining by Amex-kampanja. Platinum-jäsenenä saat käydä syömässä Avecin kanssa kahden ruokalajien aterian valitsemassasi Amexin yhteistyöravintolassa. Ja näitä ravintoloita on Finjävel Sali, Fiasco ja Sue Ellen Helsingissä ja Villa Lilla Espoossa. Kaikki nämä on ravintoloita, joita kannattaa tulla kokeilemaan myös muualta Suomesta. Me päästiin Viljamin kanssa kokeilemaan yhtä näistä yhteistyöravintoloista ja me valittiin Henri Alenin loistava Fiasco. Te voitte itse asiassa tänään tämän jakson julkaisemispäivänä maanantaina mennä katsomaan meidän Instagramista, @futucast, miltä meidän annokset näytti ja mitä mieltä me oltiin niistä. Ne oli uskomattoman hyviä. Good job Henri, kaikki kokit ja tarjoilijat muutkin koko paikassa. Kiitos paljon teille. Ja mä yritän olla spoilaamatta liikaa, menkää katsomaan meidän IG, @futucast, mutta mä sanon vaan, että uno tira l'altro fa venire la culina in bocca. Kiitos Liina, kun autoit mua tonkaan. Käykää meidän Instagramin lisäksi ottamassa lisää selvää Amex Experiences-sovelluksesta. Platinum-jäsenenä voit käyttää kampanjaedun helposti Amex Experiences-sovelluksessa, jossa pääset varaamaan pöydän valitsemaasi ravintolaan. Amex. Se on enemmän kuin kortti, se on elämäntapa. Alright, kiitos. Mennään jaksoon. Moi kaikki katselijat ja kuuntelijat. Mun nimi on Isak Rautio, mun vieressä istuu William von der Paalen. Ja terve. Tämä on, mikä tämä on, William? Tämä on Futucast. Jes, mä sain sanoa sen. Hei, tilatkaa kanava, antakaa 5 tähteä Spotify, 5 tähteä Applessa ja peukut ylös YouTubessa, jos te olette sitä mieltä, että kannattaa, mut kannattaa. Tässä jaksossa meillä on vieraana, nyt tulee, evoluutiopaleontologian emeritusprofessori Mikael Fortelius. Kyllä, kiitos kutsusta. Miten meni? Noin, se on. Ei sille mitään voi. Tervetuloa. Sä oot siis tehnyt pitkän uran evoluutiopaleontologina ja moni varmaan miettii, että mikä se on. Mutta siis akateeminen tutkija, tiedemies, oot ollut varmaan ollut sekä yliopistossa että kentällä aika ison osan urastas, eikö vaan? Joo, kyllä tietysti on kentälläkin tullut jonkun aikaa vietettyä. Enimmäkseenhän tämmöinen luonnontieteellinen tutkimustyö on aika lailla semmoista, että niin kuin häärätään tietokoneiden kanssa ja juodaan kahvia ja jutellaan. Ja nyt mä en halua kiusaannuttaa sua heti alussa, Mikael, mutta sun etusivulla, kun sut googlaa, niin sun siteerausmäärä löytyy. Ja sun H-indeksi, sun siteerausmäärä on 14 000 jotain, 300 olisiko, mikä jo itsessään on aika käsittävä määrä tieteellisiä siteerauksia, mutta sitten se H-indeksi. Tiedätkö, mikä on H-indeksi? Tiedän, en tiedä, miten se lasketaan, mutta tiedän, että se on semmoinen ikään kuin vaikuttavuusindeksi. Joo. Niin kuin, se on vähän semmoinen street cred tutkijamaailmassa. Kyllä. Mä ymmärtänyt. Mä voin yrittää selittää sen lyhyesti. Eikö se ole silleen, että jos sulla on viisi niin kuin artikkelia, jotka on saanut 9, 7, 6, 2 ja 1, tämä on joku esimerkki, jonka mä muistan ulkoa, siteerausta, niin sit sun H-indeksi olisi 3, koska sulla on 3 artikkelia, jotka on saanut 3 tai enemmän siteerausta. Ja sulla ei ole 4, jotka on saanut 4 tai enemmän, niin siksi. Joo. Ja yleensä se menee silleen kai, että 20 on hyvä, niin kuin 20 vuoden tutkijauran jälkeen, 20 H-indeksi on hyvä, 40 on todella hyvä, ja 60 on siis ihan monena jotain. Ja sulla on 61. Tämä on ehkä, onko tämä Googlen? On. Joo. No siellä on kaikenlaista. Joo, no riippuu vähän siis, miten tiukka kriteeri sulla on, että minkälaiset julkaisut hyväksytään ja minkälaiset sitaatiot hyväksytään. Että kyllä sä voit löytää vähän pienempiäkin lukuja. Mutta joo, kyllähän se noin on joo. Tullut kaikenlaista tehtyä. Kova. Joo. Mutta mites, hypätään sitten itse aiheeseen. Evoluutiopaleontologia, mitä se on? No se on siis, mä itse keksin tämän. Mulla oli mahdollisuus antaa nimi professuurilleni ja mä käytin sitä sitten hyväkseni. En tiedä, oliko se niin onnistunut, mutta siis mä halusin tehdä eron tämmöiseen perinteiseen paleontologiaan, joka keskittyy niin kuin aikajaksojen selvittämiseen, tutkimiseen, ajan järjestämiseen ja
ja systematiikkaan, siis muinaisten eliöiden systematiikkaan. Ja niin kuin nostaa esiin siinä, että nimenomaan tämä evoluutio ja evoluution prosessit oli se, mitä mä no, jo siinä vaiheessa niin kuin koin, että niitä mä tutkin. Ja halusin tutkia ja halusin Helsinkiin tuoda niin kuin täällä kehittää sitä suuntaa. Eli sä näet itse jotenkin osana sitä isoa evoluutiotutkimusta, johon kuuluu varmasti myös evoluutiobiologit ja evoluutio-psykologit. Mitä suurimmassa määrin nimenomaan näin, että kyllähän mä olen tehnyt koko urani niin kuin geologien parissa yliopistossa täällä Helsingissä. Ja se on ollut hienoa aikaa ja mä suuresti arvostan, mutta kyllähän mä olen siis evoluutiotutkija enkä geologi. Mistä me voidaan olla varmoja, että evoluutio on totta? Okei, ei. Mutta okei, hyvä. Itse asiassa mä haluan kysyä tuon kysymyksen. Kysy vaan. Se mikä on sun vastaus on tuohon? Ei se. Se on hyvin vaikea selittää luonnon monimuotoisuutta ja tätä sopeutumisilmiötä, joka on sen monimuotoisuuden takana millään muulla tavalla. Voisi tietysti ajatella, että joku on luonut tämän koko systeemin toimimaan jotenkin täydellisenä kellokoneistona. Mutta sitten kun siihen lisätään tämä fossiiliaineisto, joka näyttää sen, että tämä on jatkuvassa muutostilassa. Itse asiassa nyt kun globaalimuutoksen myötä ja ilmastonmuutoksen myötä on ruvettu tutkimaan hyvin intensiivisesti juuri niin kuin luonnonvaraisten lajien esiintymistä ja sopeutumista ja muutoksia, niin huomataan, että se jopa yhden ihmisen elinaikana tapahtuu jatkuvasti tämän kaltaisia muutoksia. Eli se on niin kuin kaikkialla nähtävissä. COVID-19-viruksen evoluutio, sehän on niin kuin asia, josta lähes jokainen katsoo olevansa niin kuin jonkun tason ekspertti. Siinä se evoluutio on. Kyllä, niin. Lyhyet elinkaaret ja iso populaatio, niin siellähän se näkyy paremmin ja nopeammin ja tarkemmin. Joo, siis mikrobien evoluutiohan on niin kuin epidemiologian ja niin kuin lääketeollisuuden keskeistä kamaa. Kyllä. Mut moni on varmaan kuullut sanan paleontologi, mutta ei kuitenkaan ehkä ymmärrä ihan mitä se tarkoittaa. Eikö Ross Frendes ollut myös dinosauruksia erikoistunut paleontologi? Ainakin siellä varmaan monella on tullut sana vastaan, mutta jos mennään ihan niin kuin nuts and bolts, niin mitä paleontologi tekee ja voiko nimenomaan olla paleontologian sisällä ihan selvästi vielä erikoistunut erilaisiin osa-alueisiin? Totta kai, siis täytyy olla, jos mä vastaan tuohon viimeiseen ensiksi, että eihän kukaan voi olla sillä tavalla kaiken asiantuntija edes niin kuin yhdellä luonnontieteen alalla. Mutta olla paleontologi on niin kuin aika fantastista. Mä pienenä lapsena ajattelin, että se olisi niin kuin parasta, mitä voisi olla. Ja sitten mä oon koko elämäni ollut. Se on aika kova. Et niin kuin hienoa. Mutta paleontologia on luonnontiede, historiallinen luonnontiede, mutta luonnontiede kuitenkin. Ja niin kuin kaikki luonnontieteet, niin se jotenkin tutkii sitä, miten maailma toimii. Mutta tämmöisessä historiallisessa katsannossa, miten maailma toimii nyt, miten se on toiminut aikaisemmin, eli niin kuin miten maailma yleensä toimii. Koska nyt tässä nykyhetkessä on paljon semmoista, joka on ehkä vain tässä hetkessä totta, mutta sitten täytyy yrittää yleistää silleen pitkän ajan kautta, että mikä on niin kuin semmoista niin kuin teoriaa, mitä voidaan pitää yleisesti validina ja mikä hetkellistä sattumaa. Ja tämä on mun mielestä sitä ydintä paleontologisessa tutkimuksessa. Tämä on mun
evoluutiopaleontologin näkymä siihen tietysti. Onko se, miten sitä voi rajata? Onko siinä, mitkä ne rajaukset on? Keskittyykö se eläviin organismeihin vai tutkitaanko siinä laajemmin kuitenkin myös muita asioita? Erinomainen kysymys. Paleontologit on ihan alusta alkaen. Että tavallaan voisi ehkä sanoa, että yksi henkilö loi paleontologian varsinaisessa mielessä, ja tämä oli Cuvier, ranskalainen tutkija Ranskan vallankumouksen jälkeisinä vuosina, jolloin tämä oli niin kuin todella huipputiedettä. Mistä ajasta puhutaan? 1800-luvun alkuvuosista suunnilleen, 1790-luvulla oli ennen kaoottista vielä. Ennen Darwinia, siis kreationistisessa kontekstissa. Ja se onkin myöskin hyvä pointti, että se, siis tämä ajatus sopeutumasta siitä, että eläimet on jollain lailla tehtäviinsä sopeutuneet kaikilta osiltaan ja osat jotenkin harmoniassa keskenään, että on tämmöinen hyvin toimiva organismi. Se tulee sieltä. Cuvier jo ajatteli näin. Hän, ainakin jotkut historian tutkijat on olleet sitä mieltä, että hän jopa ajatteli, että voitaisiin luoda tämmöinen laskennallinen anatomia, vähän niin kuin Newtonin mekaniikkaa vastaava, että yhdestä osasta tai jostain sen ominaisuudesta voitaisiin laskea se koko otus. Että on semmoinen sanonta, anekdootti, että Cuvier olisi sanonut, että antakaa minulle kissan raateluhammas, niin minä annan teille takaisin koko kissan. Wow. Ja tämä, näin. Ja sen takia paleontologi ei missään nimessä keskity vain fossiileihin tai sukupuuttoon kuolleisiin eliöihin, vaan nimenomaan ja enemmän kuin biologi tyypillisesti, niin hän on niin kuin kiinni tässä kysymyksessä, että miten nykyisin elävät lajit toimii, miten ne on suhteessa toisiinsa, minkälaisia verkostoja, riippuvuuksia voidaan löytää ja näin. Että se on niin kuin ihan sitä. Mä luulen, että paleontologilta kannattaa näitä asioita kysyä enemmän kuin keskivertobiologilta. Sitten tässä vuonna 2022, näin niin kuin evoluution viitekeyksessä, silloin ennen kuin Wotsuna-Crick-mallins DNA, niin silloin evoluutioita joutui vähän, mä en halua sanoa arvailla, mutta joutui niin kuin päättelemään fossiilien kautta ja ylipäätään tämmöisten löytöjen kautta. Mutta nyt kun meillä on muita tapoja tutkia evoluutiota, niin mikä on se rooli, joka paleontologilla on vielä on tässä kokonaisuudessa? Joo, se on varmaan totta, että jos niin kuin joku vielä ajattelee, että evoluutioteoria olisi jotenkin todistettava, niin paleontologia ei ehkä ole ihan keskeisessä roolissa siinä, koska tosiaan niin kuin sanoit, niin on niin paljon muutakin evidenssiä ja oli jo puhettakin bakteerien evoluutiosta ja viruksista ja näin. Kyllä se on se maapallon muinaisuus ja tämä yleistäminen, että niin kuin miten maailman loppu yleensä tapahtuu. Että nyt on niin kuin meneillään jonkun sortin maailman loppu ja onko se niin kuin samanlainen kuin aikaisemmat vastaavat vai onko tässä eroja ja minkälaisia eroja. Ja jopa ehkä voisi ajatella, jos olisi kauhean rohkea, että voitaisiin jotakin ennustaa sen perusteella. Haluatko kysyä tuosta maailmanlopun jutusta? Että me ei voida sivuttaa, vaan ei, mikä maailmanloppu nyt on menossa? Tai siis, onko se tämä sukupuuttoa? Niin siis näin ajatellaan, että tämähän on niin kuin iso biosfäärin kriisi meneillään nyt ihan selvästi. Ja populaatiot pienenee hyvin vahvasti ja lajeja menee sukupuuttoon ja ihminen levittäytyy yhä suuremmalle alueelle maapallon pintaa ja ottaa niin kuin haltuunsa yhä enemmän maapallon biosfäärin tuotannosta myös. Niin kyllä tämä niin kuin ollaan ajateltu, että tämmöinen
vastaisi niitä muinaisia sukupuuttoja, joissa joku ulkoinen pakote on ajanut biosfäärin semmoiseen kriisiin, että hyvin suuri osa lajeista on kuollut sukupuuttoon. Itse asiassa se on sovittu vaan, että 75% lajeista on niin kuin niin sanotun massasukupuuton määritelmä. Että kun 3/4 menee, niin se on sitten massasukupuutto. Et ei se mitenkään, se on vaan sovittu näin. Mutta isompiakin on ollut yli 90%. Ja jotenkin niille kaikille on yhteistä se, että joku pakote ajaa systeemin pois siitä tilasta, johon kaikilla eri alueilla ja eri systeemeissä elävät lajit on pitkän ajan kuluessa sopeutuneet. Niin, että ollaan äkkiä tilassa, jossa lajit on keskimäärin hyvin huonosti sopeutuneet vallitseviin olosuhteisiin. Ja mä luulen, että me aletaan olla nyt sen kaltaisessa tilanteessa monesta syystä. Tämä on just semmoinen yleinen asia, joka saattaisi olla yleisesti totta. Ja silloin ei ole enää kysymys vaan siitä, miten joku tietty laji niin kuin reagoi johonkin muutokseen, vaan näiden lajien välisten kytkentöjen kautta niin koko systeemi sitten muuttaa tilaansa ja diversiteetti näköjään yleensä sitten romahtaa. Mm. Onko mitään arviota tämän tilanteen vakavuudesta tällä hetkellä? Me tiedetään, että ilmastonmuutos on vakava ja mä oon nähnyt ainakin jotain arvioita siitä, monta lajia päivittäin kuolee pois ja se on aika karua luettavaa. Samaan aikaan tietenkin lajeja on paljon. Näin on. Ja tämä on varmaan niin kuin oikeastaan asian luonteeseenkin liittyy se, että jos se nyt olisi jo niin kuin käynnissä. Mitä mä luulen, että ehkä se nyt on ollut jo jonkun aikaa käynnissä, niin tältä se varmaan näyttäisi. Mm. Ei se tämän kummemmalta näytä, mutta kun sitä katsoo sitten niin, että 1 000 000 vuotta on niin kuin hetki, niin aikaa on runsaasti saada aikaan tämmöinen. Että se on hyvin vaikea. Siis yksi on se, että missä vaiheessa systeemi alkaa oikeasti horjua ja tämmöiset nopeat muutokset, joita nyt nähdään, heilahtelut ja äärisääolot ja tämmöiset, joita nyt voidaan havaita helposti ympärillämme, eikä vähiten tänä viime kuluneena kesänä, niin kyllä ne varmaan, siis yleisesti ottaen ja systeemiteoriassa, ne liittyy tämmöiseen lähestyvään systeemitilan muutokseen. En mä väitä, että näin on, enkä varsinkaan halua sanoa, että tuleeko se niin kuin 20 vuoden vai 50 vuoden vai 150 vuoden kuluttua. Mutta nopeasti se tulee, siis ei me puhuta tässä tuhansista vuosista, sitä mä en ikinä usko, vaan me puhutaan niin kuin ihmisen kannalta ihan lähitulevaisuudesta. Eikä se välttämättä näytä pahemmalta kuin tämä. Siis ihmiset reagoi mielestäni näin, että aina vaan niin kuin hyväksytään. Tämä on uusi normaali. Maailma palaa. No niin, okei, se on nyt normaalia. Näillä mennään. Me kuviteltiin silloin, siis mä olin osa tämmöistä tutkijaporukkaa, jotka 10 vuotta sitten julkaisi tämmöisen jutun Natureissa, jonka otsikko oli Approaching a State Shift in Earth's Biosphere. Ja silloin me ajateltiin, että kun nämä ilmiöt alkaa näkyä ihmisten arjessa, niin silloin tapahtuu jonkunlainen muutos suhtautumisessa ja politiikassa ja päätöksenteossa. Me oltiin kyllä sen suhteen ainakin varmaan väärässä. Mitään semmoista muutosta ei tule, vaan ihmiset vaan seisoo niin kuin talonsa katolla ja katselee palavaa metsää ja eli onko meidän kyky sopeutua ehkä psykologisesti, on varmaan kehittynyt evoluution lomassa, niin onko tämä piirre meissä nyt löytänyt suuren haittapuolen? No jotenkin se on musta haittapuoli, ettei niinku osata puuttua, mutta vaikeahan se onkin. Siis mitä minä nyt voin tässä sitten kauheasti tehdä?
Mm. Mä voin valita, että mä tuun bussilla tänne studioon, enkä autolla. Mutta että, se on niin kuin hyvin, hyvin pateettinen kontribuutio. Et siis ei se helppoa ole. Niin. Ja ehkä siihen sillä on merkitystä myös, että tota, se toki näkyy jo joidenkin ihmisten arjessa, mutta monelle se ei tietenkään näy. Ja se on aika kaukasta vielä se, että jossain on tulva tai metsäpalot, puhumattakaan sitten, että miltä eläimistä tuntuu tai muista lajeista. Siihen on erittäin vaikea varmaan samaistua kenen tahansa. Niin kysymys on, että tuleeko muutos siinä vaiheessa, kun nämä asiat kohtaa laajemmin näitä kehittyneitä länsimaalaisia yhteiskuntia ja onko se hetki sitten, kun viimeistään maailma reagoi vai? Mm. Ja onko se sitten liian myöhäistä vai ei? Tästä nyt ollaan puhuttu tuhansia kertoja tässä, tässä podissa, mutta joo, anyway, niin se on varmasti näin. Että. Se on vaikea. En mä halua tätä aihetta tässä nyt pitkittää, mutta kyllä niin kuin paleontologin katsannossa, niin meillä hyvin todennäköisesti on meneillään tämmöinen prosessi, joka tulee näyttäytymään tämmöisenä massaekstinktiona. Jos mä kysyn siellä vielä yhden jatkokysymyksen, joka on myös sun näkökulma siihen olisi erityisen mielenkiintoinen, se, että paljon puhutaan myös kuitenkin siitä, että ekosysteemit korjaa itteensä, että niillä on mahdollisuus korjata itteensä todella nopeasti, jos katsotaan valtameriä ja katsotaan, kun on lopetettu massakalastus jossain, niin kalat on palautunut tai muuta vastaavaa, niin näet sä tässä toivoa, että jos me onnistutaan reagoimaan niin, ja harmonisoimaan omaa toimintaamme ja elämäämme yhdessä luonnonkaan, että meillä olisi kuitenkin mahdollisuus välttää tämmöinen. Siis biosfäärihän ei tuhoudu, se korjaa itsensä. Mm. Kysymys on kyllä lähinnä ihmisen omasta kohtalosta, että miten meidän käy. Et sehän on tämä, kuka se oli, Fermikö se oli, joka, joo, Fermin paradoksi joo, kysyi, että missä he kaikki ovat, tarkoittaen siis maailmankaikkeuden sivilisaatioita. Ja yksi ratkaisu tähän Fermin paradoksiin on se, että nämä on hyvin, hyvin lyhytikäisiä. Ne tuhoaa itsensä nopeasti ja se on yksi mahdollinen tulkinta. Vähän aiheen vierasta, mutta kuitenkin aiheesta toiseen. Ihmisen evoluutio. Tämä vaikuttaa semmoiselta meemiltä, mitä moni ihminen nykyään sanoo ja se ei, mä haluan vähän tutkia tätä ja kysyä, että mikä sen tieteellinen pohja on. Moni sanoo, että koska me eletään nykyään kaupungeissa, meillä on maa, taloutta, josta on lisää muita tämmöisiä niin kuin moderneja muuttujia, niin me eletään ihan eri olosuhteissa kuin metsästäjäkeräilijät ja meidän tai esi-ihmiset. Niin voiko siitä vetää johto, millä tavalla se on vaikuttanut meidän evoluutioon lajina? Onko oikein sanoa, mä kuulen monen sanovan, että evoluutio ei enää päde ihmiseen näiden takia, mutta se ei vaikuta tieteelliseltä. No, voisi taas viitata esimerkiksi tähän pandemiaan, joka on kohdellut eri ihmisiä hyvin eri tavalla. Että siinä on niin kuin vahva valintaprosessi, mitä ilmeisimmin käynnissä ja monet muut mikrobit ajaa tämmöistä. Vai ne on ehkä ne isoimmat jutut kuitenkin nyt, jos ihmisen evoluutiota ajatellaan, että tämmöiset sen kaltaiset rasitteet, kun ajaa ihmisen evoluutiota. Ja sitten siis se, mikä tapahtuu sen jälkeen, kun ei enää lisäänny, niin se ei ehkä vaikuta kauheasti. Että nämä vanhusten sairaudet ehkä ei niin kuin nopeasti karsiudu pois tai niin se ei tapahdu kovin merkittävää parantumista. Kyllä se tietysti, kyllähän nämä isoisät ja isoäidit vaikuttaa ja vaikuttaa muillakin lajeilla niin kuin siihen jälkeläistensä selviytymiseen. Mutta se on kuitenkin heikompi kuin se valinta, joka näihin lisääntyviin yksilöihin kohdistuu. Eli jos ajatellaan, niin kuin, että mitä tämmöinen rikkaissa länsimaissa koetaan ongelmiksi, mitä ihmisen evoluution pitäisi korjata, niin ne ei ehkä kauhean äkkiä korjaudu.
Toi on muuten aika mielenkiintoinen pointti, mikä on niin itsestäänselvää, että tietenkin evoluutiota vie eniten eteenpäin lisääntymisiässä olevat ihmiset ja se, mitä tapahtuu siinä iässä. Mutta jotenkin kuitenkin siitä puhutaan ikään kuin eri tavalla. Tai ainakin mun päässä niin on ajatellut, että se kun puhutaan siihen, että voidaan vaikuttaa evoluutioon, niin se koskee nimenomaan myös sitä, että voidaan pidentää esimerkiksi ikää tai ratkaista tiettyjä sairauksia ja näin. Joo, ja se on lääketiedettä, mutta ei se ehkä niin kuin luonnon evoluutiota ole. Ja toinen on tietysti se, että ne populaatiot, jotka kasvaa nopeiten, ne totta kai kontribuoi eniten tulevaisuuden ihmispopulaatioon. Niissä se evoluutio tapahtuu. Kyllä. Jännä. Jos otetaan ihan peruskysymys. Jos sä löydät fossiilin, niin miten siitä on mahdollista sanoa niin paljon asioita, kun siitä on mahdollista sanoa? Se tuntuu tälleen ei-paleontologina niin vaikealta ymmärtää, että sieltä löydetään joku pieni, välillä tosi kauniin oloinen kuori tai kivi tai mikä ikinä se oikea termi onkaan, niin siitä pystytään sanomaan ihan mitä tahansa. No se riippuu tietysti ihan siitä, mikä se fossiili on. Suurin osa fossiileista on selkärankaa, siis niistä, mitä mä olen elämässäni tutkinut. Suurin osa fossiileista on matalan meren kuorellisia eliöitä, simpukoita, koralleja, tämmöisiä. Siis 80% kaikista maapallon fossiileista on semmoisia. Ja niistä pystyy sanomaan vaihtelevassa määrin, mitä ne on. Jos se on riittävän kokonainen, niin varmaan ainakin voidaan antaa sille nimi. Ja sitten sen elintavoista voidaan kertoa osittain sen muodon perusteella, sen esiintymisympäristön perusteella, minkälaisessa kerrostumassa se on säilynyt. Ja sitten kaikenlaisia geokemiallisia menetelmiä voidaan soveltaa. Stabiilien isotooppien suhteet kertoo lämpötilasta ja suolaisuudesta ja muista tämmöisistä asioista, joita voidaan sitten rekonstruoida. Ja näin, että siinä on aika laaja paletti nuoremmissa fossiileissa ja tämmöisissä kylmissä oloissa säilyneissä erityisesti, niin on mahdollista löytää vielä säilynyttä DNAta ja sitten proteiinit säilyy DNAta paljon paremmin ja niitä on nyt ruvettu tutkimaan. Tämmöinen ala kuin proteomiikka tulee hyvin lujaa nyt ja se on silloin valtava paleontologinen potentiaali myös ja näin, että se riippuu, mut minun vastaukseni tuohon on oikeastaan se, että siis mä olen tutkinut, jos nyt kovasti yksinkertaista, niin mä olen tutkinut sitä, miten hampaat toimii ja nimenomaan kasvinsyöjä nisäkkäiden hampaat. Ja sen perusteella voi sanoa hyvin paljon. Siis voi sanoa, mitä se eläin on syönyt tai ainakin mitä se on pystynyt syömään. Jos se olisikin syönyt vain jätskiä koko elämänsä, niin sitä me ei niin kuin nähtäisi. Mutta me nähdään ne vaativat toiminnot, johon se on sopeutunut. Ja näin, että me nähdään se näkkileipä, mutta ei sitä jätskiä. Mutta harvat elää jätskin varassa, että kyllä se niinku antaa aika hyvän kuvan kuitenkin se, mihin ne pystyy. Myöskin kilpailun kannalta. Et siis hampaita tutkimalla, niiden muotoa tutkimalla ja myöskin niiden kulumista tutkimalla. Se kuluminen kertoo siis, mihin se nimenomainen hammas, mihin sitä käytettiin. Ja, et siinä on niinku kaksi tasoa. Yksi on tämmöinen yleinen, että mihin se oli sopeutunut ja toinen on se, että mihin sitä oikeasti käytettiin. Ja nämä ei aina synkkaa täysin. Ja se antaa semmoisen hyvin mielenkiintoisen tutkimuskentän. Mutta näihinkin voidaan soveltaa näitä samoja geokemiallisia ja orgaanisia menetelmiä sitten ja täydentää sitä kuvaa, mikä saadaan siitä 1700-luvun lopun morfologisesta tutkimuksesta, jota mä nyt olen jatkanut. Mä en ole ihan varma, mitä mä kysyisin tätä kysymystä, mutta toi oli hyvin sanottu toi, että se varsinainen tarkoitus, se mihin hampaat ovat adaptoituneet
versus se, mihin niitä on varsinaisesti käytetty tietyssä ympäristössä, ei välttämättä aina matchaa. Mutta hetkinen, mitä mä kysyisin tämän kysymyksen? Miten, miten tämmöiset asiat kehittyy? Koska hampaat liittyy tietenkin syömiseen. Mutta hampaat ei ole ainoa fysiologinen asia, joka liittyy syömiseen. Siihen liittyy myös ruoansulatus, siihen liittyy kaiken näköinen muu. Miten nämä asiat joten kehittyy yhdessä? Miten nämä, miten hampaista voidaan vetää tämmöisiä johtopäätöksiä? En mä tiedä, saanko tätä kysymystä kysyttyä, mutta ymmärrät sä suunnilleen, mistä mä... No mä voin ainakin yrittää vähän kuvailla tätä prosessia, miten, mitä niin kuin katsotaan. Et siinä on, jos nyt rajataan se tähän mulle niin kuin keskeiseen alueeseen, eli kasvinsyöjän nisäkkäiden hampaat, niin niissä on niin kuin tiettyjä piirteitä, jotka on oleellisia. Siinä on kaksi pääasiaa. Yksi on se, että ne kestää, koska kasvin syöminen kuluttaa hampaita paljon useasta eri syystä. Ensinnäkin niitä täytyy syödä melkein 10 kertaa enemmän kuin lihaa. Ja toiseksi se liha ei sinällään kuluta hampaita juuri ollenkaan. Että se, niin kuin se prosessoitava massa on suuri ja sitten se on itsessään kuluttavaa. Ja sitten kasvit itse, niin kun ne suojelee itseään kasvinsyöjiltä laittamalla kovia hiukkasia kudoksiinsa. Pieniä kvartsihiukkasia, jotka kuluttaa hampaita entistä enemmän. Heinäkasvit erityisesti on hyviä tässä. Eli toisin sanoen hampaiden... Se, mitä kasvinsyöjille tapahtuu, on, että se hampaan korkeus lisääntyy evoluution kuluessa valtavasti. Eli sen niin kuin se kestävyys lisääntyy ehkä 20-kertaiseksi tai enemmänkin siitä, mikä se alun perin oli niiden mömmöä syövillä kantamuodoilla. Ja sitten se toinen on se, että paljonko per puraisu pystytään prosessoimaan. Kuinka monta leikkaavaa särmää tulee niin kuin, per aikayksikkö siihen hienontamisprosessiin. Ja tämä jälkimmäinen on semmoinen, jossa se hampaan muoto muuttuu ja nämä poimuttuu eri tavalla tämä hammaskiille ja sitten sillä tavalla, että nämä on niin kuin niitä hampaan evoluutioon liittyviä asioita. Lasketaan särmiä, katsotaan purupintojen välisiä kulmia ja tämän kaltaista ja mitataan sitä hampaan kestävyyttä, kulutuskestävyyttä. Mutta sitten se, millä katsotaan sitä, että mihin tämä hammas, mihin sitä oikeasti käytettiin, niin siinä katsotaan sitä kulumista. Ja siinäkin on useita eri tapoja katsoa sitä. Mutta kaikille yhteistä on oikeastaan se, että onko siinä niinku paljon vai vähän tämmöistä kulutusta, joka on muuta kuin se, että hampaat kuluu toisiaan vastaan. Niinku äärimmäistilanne on se, että se on vaan semmoista mömmöä, joka ei kuluta hampaita ollenkaan, niin ainoa kuluminen on sitten hammas hammasta vastaan. Ja siitä tulee semmoisia hyvin selkeitä yhden tason pintoja, jotka niitä voi käännellä kädessään semmoista hammasta. Ja niin kuin siinä on tämmöisiä pieniä peilejä, jotka syttyy, kun niitä kääntää. Nyt valo sattuu oikealla tavalla. Niin, vähän semmoisia fasetteja, joo. Ja sitten toinen ääripää on se, että siinä ei ole mitään tämmöistä, vaan kaikki on semmoista ravinnon hiomaa, jos on niin kuin vähän semmoista matta naarmuja ja pieniä koloja siinä pinnassa, kun jos katsoo mikroskoopissa. Ja näiden välillä on sitten spektri ja se kertoo sitten siitä, mitä se eläin on
oikeasti syönyt. Tietysti sitä täytyy rajata sitten sen kontekstin mukaan. Ei voi väittää, että se söi heinäkasveja, jos heinäkasveja ei ollut vielä kehittynyt siihen aikaan, vaan sitten täytyy niin kuin ymmärtää, että mitä se tarkoittaa. Tuohon liittyen kysymys. Paljon puhutaan siitä, että no niin, jos ihmisen purukalosta. Tämä tulee puheeksi aina välillä eri aiheessa, mutta mitä me voidaan kertoa ihmislajista ja sen syömätavoista purukaluston perusteella? No ensimmäinen niin kuin lyhyt vastaus on se, että ihminen mitä ilmeisimmin on hedelmäsyöjä. Että ihmisellä on niin kuin hedelmäsyöjän hampaat hyvin samankaltaiset kuin esimerkiksi orangilla. Ja sitten meillä on liuta sukupuuttoon kuolleita hominoidisukulaisia, joilla on olleet tämän kaltaiset hampaat. Ihmisen hampaat on hyvin primitiiviset, sanotaan näin. Ja vähän niin kuin tämmöinen fiksumpi vastaus on ehkä se, että ihmisen hampaat, niiden primitiivisyys jo sinänsä kertoo meille, että ihminen on ulkoistanut hampaiston tehtävät. Keksinyt kaikenlaisia keittiötyökaluja, jotka tekee sen työn, jota hampaat teki alun perin. Ja sen takia ne ei kerro oikeastaan yhtään mitään. Just, okei. Okay. Yksi asia, mikä mua on mietityttänyt, on se, että jos katsoo tätä aikaperspektiiviä, mitä tutkitaan ja katsotaan dinosauruksia ja muuta vastaavaa, niin se aikaskaala on massiivinen ja valtava verrattuna siihen niin kuin meidän omaan elinikäämmekin, niin millaisella varmuudella me voidaan sanoa, että me tiedetään mitään? Tai tavallaan se, että kuitenkin me ollaan löydetty fossiileja, joo, ja sen perusteella tietenkin luotu jonkin sortin kuva siitä, minkälaisia eläimiä tai eliöitä on elänyt missäkin ajassa, mutta miten niin kuin täydentävä kuva tämä on sun näkemyksen mukaan siitä, että miten paljon me tiedetään näistä kaikista eläimistä, mitä planeetalla on ollut vuosien tai vuosimiljoonien varrella? Se on hyvin epätasasta ja epäoikeudenmukaista. Joistakin me tiedetään paljon, joistakin me ei oikeastaan. Varmaan hyvin suuri osa on semmoisia, joista ei ole säilynyt yhtään mitään. Metsät esimerkiksi tuottaa fossiileja hyvin huonosti ja vastahakoisesti. Et sen sijaan joku tämmöinen avoin aro tai savanni tuottaa fossiileja paljon. Eli fossiilirekordi, mitä tulee mantereisiin ympäristöihin, niin on hyvin vahvasti kallellaan tämmöisten avointen ympäristöjen hyväksi. Paitsi sitten esimerkiksi hiilikauden valtavat hiilivarannot on kyllä tämmöisiä metsäisen ympäristön fossiileja. Ja siinä on taas sitten oma tarinansa, joka veisi meitä ehkä liikaa sivuraiteille tässä, mutta josta voidaan kyllä jutella. Se on mielenkiintoinen kanssa. Se on niin kuin yksi, että mitä on ylipäätään säilynyt. Ja sitten toinen on se, että miten menetelmät kehittyy. Koska siis mun opiskeluaikana ja vielä paljon myöhemminkin niin sanottiin, että no, että totta kai nämä on rekonstruktioita ja näissä on paljon kaikenlaista päättelyä, että esimerkiksi ei ikinä voida tietää minkä värisiä tämmöiset muinaiset eläimet oli ja nyt yhtäkkiä voidaankin. Että on käynyt ilmi, että tämmöiset värisolut, melanosomit on eri värisiä, eri muotoisia sen mukaan, minkälaista pigmenttiä ne tuottaa, että onko ne mustia vai semmoisia punertavia ja punaisen ja mustan värin erottaminen on siis mahdollista. Ja sitten tämmöiset erilaiset rakennevärit myös, jotka johtuu vain siitä, että siinä pinnassa on esimerkiksi sulassa tämmöiset metallinhohtoiset värit on tämmöisiä valon taittumisesta johtuvia värejä eikä pigmenteistä ja ne säilyy joskus
hyvissä olosuhteissa ja näin. Ja sitten DNA. Et se oli niin kuin vielä hyvin myöhään, 90-luvulla ainakin vielä, oli niin kuin pidettiin aivan varmana, että mitään niin kuin neandertalin ihmisen DNAta ei ikinä voida löytää. Et se ei vaan säily niin kauan. Ja nyt sitten tiedetään, että ei se ollutkaan niin. Niin. Et vaikea sanoa. Nykyään me ollaan siinä pisteessä, että mä pystyn tutkimaan, kuinka paljon mussa on neandertalin DNAta. Joo. Mikä on tosi jännää. Siis, joo. Ja en mä tiedä. Se on vaikea sanoa. Mutta puutteellinen se kuva on, ja se helposti unohtuu sitten tässä informaation paljoudessa, että miten paljon siitä puuttuu ja miten vääristynyt se kuva on. Niin tämä oli ehkä se, mitä mä oon ymmärtänyt tai ajatellut, että se on pakko olla. Koska on, me tiedettäisiin kaikki, niin se olisi todella outoa. Joo, ei. Kyllä se on niin kuin me tiedetään hirvittävän paljon pienestä osasta ja sitten vähän vähemmän aina vaan isommasta osasta. Että kyllä siinä paljon päättelyäkin on. Muinaiset eläimet. Sä oot tutkinut, anteeksi, mä unohdin, että mikä aikakausi on, johon sä oot erityisesti erikoistunut? En mä varmaan ole sitä sanonut, eikä se ehkä käy niin ilmi. Mutta mä oon enimmäkseen tutkinut mioseeni epookkia, joka on aika 21 miljoonaa vuotta sitten viiva 5 miljoonaa vuotta sitten, semmoinen 15 miljoonan vuoden pätkä, okay, joka edeltää sitä viilenemisen aikaa, jonka lopputuloksena syntyy sitten jääkausiaika. Et se on semmoinen aika, joka muistuttaa hyvin paljon nykyistä, mutta josta puuttuu tämä jääkauden tuoma viileys ja voimakas vuodenaikaisvaihtelu. Okei. Aika ennen ihmistä. Joo, kyllä. Niin, kyllä muutama miljoona vuosi ennen kuin ihminen. Niin, joo. Minkälaisia eläinlajeja Suomessa oli silloin? Mun tietääkseni Suomesta on löytynyt yksi mioseenikautinen fossiili. Okei. Ja se on Deinotheri norsueläin. Se tuskin on kuitenkaan Suomesta, siis se eläin tuskin eli Suomen alueella, vaan se on joko luonnonvoimat, jäävuoret tai muut luonnonvoimat on sen kuljettaneet siihen eteläsuomalaiseen perunapeltoon, josta se löytyi. Tai sitten vaikea sulkea pois sitäkään mahdollisuutta, että sen on joku kuitenkin kantanut vaikka matkalaukussa jostakin, vaikka se kyllä tuntuu tässä tapauksessa aika epätodennäköiseltä. Mutta joka tapauksessa, niin eipä meillä muuta tietoa siitä ole. Niin, okei, ei ole tietoa. Siis mitä mioseeni aikana. Mutta kyllä me tiedetään, mitä oli Saksassa ja Puolassa ja jopa Etelä-Ruotsista on jotain mioseenia ja sitten Venäjältä. Että kyllähän me voidaan aika helposti rekonstruoida semmoinen Suomikin siihen sen perusteella, mitä tunnetaan muualta. Mitä me muuten tiedetään siitä muinaisesta faunasta, mitä Suomessa löytyi? Onko tämä Deinotheri ainoa, mitä ylipäätään löytyy? Ei, totta kai meillähän on. Siis meillähän on alun perin sitä luultiin mammutiksi, mikä oli tietysti luonnollista, koska meillä on tusinan verran mammuttilöytöjä Suomesta. Ne on paljon nuorempia jääkauden aikaisia, viimeisten kymmenien tuhansien vuosien aikaisia. Sitten on jotakin, joku majavan pato 100 000, joku peuran sarvi ja näin. Et siis jääkausi on edustettu. Ja sitten on tämmöisiä ihan monisolusen elämän alkuajoilta, on Kilpisjärven lähistöllä valtavan hienoja esiintymiä, tämmöisiä meren otuksia, tämmöisen niin kuin paljain silmin nähtävän elämän
alkuajoilta. Ja sitten on Itämeressä ja Ahvenanmaalla on näitä vähän nuorempia ordovikikautisia mereneläimiä, siis matala trooppinen meri ja kaikkea, mitä semmoisessa esiintyy. Ja näin. Mutta siinä se melkein on, että aika lailla anteeksi. Puutteellinen. Trooppinen vesi Ahvenanmaan ulkopuolella. Milloin? No mitä se nyt on, jotain 300 miljoonaa vuotta sitten. Se Suomi oli niihin aikoihin itse asiassa eteläisellä pallonpuoliskolla, että koko tämä laatta, jolla me asumme. Ja se sitten sieltä ajelehti vähitellen ja tuli tuon päivän tasaajan yli joskus siinä 250 miljoonaa vuotta sitten. Ja sitten vähitellen jatkanut kulkuaan kohti pohjoista. Et joo, trooppinen. Ja nyt me ollaan ihan sumpussa täällä ylhäällä. Syysmasennus on yhden laatan vika. Joo, se on tietysti yksi, joka ehkä paleontologille on niin itsestäänselvä, että nämä vaan tämä mantereiden konfiguraatio ei ole mitenkään pysyvä. Ne liikkuu. Miten paljon lisää tietoa sä luulet, että voisi saada? Tämä on nyt vähän tämmöinen puolityhmä kysymys, mutta kuitenkin tavallaan, jos sitä kautta ehkä voi hahmottaa, että mistä tämä tiedon puute johtuu, niin jos me kaikki nytten otettaisiin tämmöinen kansallinen talkooviikko tai talkoovuosi ja kaikki suomalaiset menis tekemään paleontologista tutkimusta. Joo. Niin miten paljon sä luulet, että me voitaisiin, jos kaikilla olisi nyt pätevyys myös siihen. Joo. Niin miten paljon lisää tietoa me voitaisiin saada Suomesta? Onko tämä tavallaan tiedon puute, johtuuko se tekijöiden puutteesta? Tämä on hyvä kysymys, eikä mulla ole siihen hyvää vastausta, mutta mä voin kertoa, että meillä oli, mä olin mukana avustamassa, kun Suomessa järjestettiin mammuttinäyttely, tai täällä on ollut useitakin, mutta viimeksi kun järjestettiin mammuttinäyttely Suomessa, niin järjestettiin myöskin tämmöinen löydä mammuttikampanja. Ja aika niin kuin paljon oli julkisuudessa esillä tämmöinen, että ihmisiä niin kuin rohkaistiin kertomaan mahdollisesti jo löytyneistä fossiileista maastosta. Ja myöskin valistettiin, että se ei siis, Suomen lainsäädäntö ei edelleenkään suojaa fossiileja. Ne on niin kuin löytäjän omaisuutta. Että ei ole mitään museoviraston kaltaista, joka arkeologisia löytöjä tulee karhuamaan, vaan fossiilit on lainsuojaton tavaraa. Se on muuten ongelma, koska Suomi on laittoman fossiilikaupan läpikulkumaa tästä syystä, mutta se on toinen asia. Mm-hmm. Et siis jos täältä joku sattuisi löytämään jonkun jännän fossiilin, niin ei tarvitse pelätä kertoa siitä. Siitä ei niinku seuraa mitään pahaa. Ja aika paljon yhteydenottoja tuli, mutta valitettavasti yhtään uutta mammuttia ei kuitenkaan löytynyt. Mä en tiedä, miten suuri ihmismäärä siinä sitten lopulta aktivoitui, mutta kyllä niitä yhteydenottoja oli kuitenkin kymmeniä. Ja siinä oli joku palkinto, jota ei sitten koskaan jaettu. No tässä on nyt FytyCastin kuulijoille löydän mammuttihaasteen luvatta jälleen käynnistäminen, mutta ainakin tämä menee nyt monelle ihmiselle, niin jos olette löytänyt mammutin tai mammutin osan, niin soittakaa meille. Mistä voi tietää, kun löytää fossiilin, mitkä on semmoisia merkkejä, jotka kannattaa pitää silmällä, koska mä en tiedä, pystyykö mä erottaa semmoista kivestä? No jos siinä on, kyllä siis mulle tulee edelleenkin, jotenkin mun nimeni on sen verran ollut näkyvissä, että mulle tulee noin kerran kuussa ehkä joku yhteydenotto, että mä oon löytänyt tämmöisen ja tämmöisen. Valitettavasti ne on yleensä ulkomailta. Tai jos ne ei ole ulkomailta, niin ne yleensä ei ole oikeasti fossiileja, vaan jännän muotoisia kiviä tai jotakin. Mutta et kuitenkin siis, kyllä mä aina yritän niin kuin selvittää, mikä se löytö on ja vastata kaikkiin tämmöisiin, jos suinkin kykenen. Ja että kyllä ihmiset niin kuin havainnoi ja ottaa talteen, mutta se ei ole tietysti helppoa tietää, jollei ole
ensin nähnyt, miltä oikeat fossiilit näyttää. Et hyvin paljon, niin kuin just, jos joku kivi on semmoinen, että siinä voisi niin kuin kuvitella, että siinä on ihmisen kasvot, niin pelkään pahoin, että se yleensä ei ole muinaisen ihmisen pääkallo. Mutta joo. Inhimillinen taipumus. On, joo. Ja se on niin kuin hyvä asia, jota pitäisi jotenkin hyödyntää ja kehittää. Kyllä. Puhutaanko hetki dinosauruksista, koska mä luulen, että joo, se on kuitenkin semmoinen, mikä on mielenkiintoinen. Mä oon kuullut semmoisen teorian heittävän, että, tai näin puhuttiin vaan siitä, että vähän tähän samaan viitaten, että ei ole täydellistä tietoa mitenkään, niin ne dinosaurukset, mitä me ollaan rekonstruoitu itse ja mitä me nähdään kuvissa tai jossain Jurassic Park-leffoissa, niin ne on niin kuin arvauksia. Että on myös esitetty arvauksia, että niillä olisi voinut olla höyheniä ainakin joillain dinosauruksia, ollut todella värikkäitä otuksia. Niin, etenkin jos ne on lintujen esi-isiä, niin voisi kuvitella, niin, että joku keksii tämmöinen. Niin, missä vaiheessa ne höyhenet tuli muuten. Pitääkö tämä paikkaansa? Tai onko tämä mahdollista? Onko tässä mitään perää, jos nyt aloitetaan siitä? On. Eikä se ole mitään spekulaatiota. Siis niitä sulkia ja höyheniä on säilynyt fossiileina. Se on ihan niin kuin, se oli kyllä iso juttu, kun ne ensimmäiset löytyi. Mm. Eikä siitä ole kuin ehkä, oli tietysti fossiilisien lintujen sulkija oli jo 1800-luvulla, mutta se, että dinosauruksilla oli sulkija ja höyheniä, se on ehkä, olisiko siitä vähän päälle 20 vuotta, kun ne ensimmäiset niin kuin hyvät löydöt tuli julkisuuteen. Mutta nythän se on ihan yleisesti tiedetty, että näin on. Ja mä puhuin jo niistä väreistä. Kyllä. Ne just tämmöisten sulkien värejä on joskus helppo rekonstruoida ja myöskin on niin kuin tämmöisiä, että vaikka ei tiedetä tarkkaan mikä se väri on, niin voi nähdä, että siinä on kuvioita. Esimerkiksi raidallinen häntä tai näin. Meillähän on Suomessa siis maailmanluokan asiantuntijoita tällä alalla, jotka tekee tämmöisiä rekonstruktioita. Tämmöinen Maija Karala ja Ville Sinkkonen. Ja itse asiassa mä juttelin heidän kanssaan eilen, ennen kuin mä tulin tänne, niin että mulla olisi niin kuin ajan tasalla nämä tiedot. Okay. Siis siinä on hyvin paljon. Ja mun mielestä tämä uusi David Attenboroughn kanssa tehty Prehistoric Planet-sarja. Mä en tiedä, oletteko te semmoiseen törmännyt. Se on ihan uusi. Missä, Netflixissä vai tai jossain? Se on tuolla Apple TVn. Ah, okei, ei ole tullut vaan. Takana. Siellä on aivan fantastisia just niin kuin soidin menoihin ja käyttäytymiseen ja tämmöiseen liittyviä juttuja, jotka on aika hyvin niin kuin pohjaa joko suoriin havaintoihin – tai sitten analogiaan. Et näillähän on dinosauruksilla ja linnuilla on tämmöisiä ilmapusseja ympäri luurankoa ja niitä linnuthan voi hyödyntää. Joku suokukko pullistaa semmoisen soidinmenoissa semmoisen ison pussin tuohon leuan alle ja tässä kaikki naiset katsoo, että Niin. Prehistoric Planetissa tämmöiset pitkäkaulan dinosaurukset, niillä on tämmöisiä koko sen pitkän kaulan pituudelta tämmöisiä ihopoimuja, joita ne plup pullistaa niin kuin näin. Se on kyllä tosi näyttävän näköistä, eikä niin kuin mitenkään mahdoton ajatus, vaikka tietysti kyllä mun tietääkseni vaan niin kuin keksitty siltä pohjalta, että se olisi mahdollista. Aika jännä tapa signaloida omaa evolutiivista ylemmyyttään, eikö vaan? Kyllä tavalla tuommoinen on jotenkin oleellista siihen sopeutumiskykyyn ja geeneihin ja näin. Ei se kato, ei eläimetkään ole rationaalisia tai varsinkaan. Kun sä saat fleksaa eniten. Kaikkien siistein soidinmena, minkä mä oon nähnyt, on sinijalkasuula Galapagos-sarjassa. Se tekee semmoisen tanssin. Joo. Kävelee niillä jaloilla. Mikä? Sinijalkasuula, Blue-footed booby. Hyvä nimi. Joo, se on hyvä nimi.
joo, se on jotenkin tosi kiehtovaa kyllä. Totta kai kyllähän ihmisilläkin on varmaan omat soidinmenonsa, mutta se niin kuin on tietenkin vähän erilaista ja ei yhtä selkeää. Mutta toi on hauska, se kannattaa katsoa. Okei. Mutta voinko mä kysyä tuosta, mikä tuollaisella niin kuin soidinmenorituaalilla, mikä sen oikea funktio on, jos sillä ei sinänsä ole mitään sen kanssa tekemistä, että ootko sä paras kumppani, tai ehkä sillä on. Niin. No kyllä sillä pitäisi olla. Niin. Siis kyllä sen pitäisi jotenkin kuvastaa sitä, joko sitä, että katso kuinka taitava mä olen tanssimaan tai rakentamaan jotain tämmöisiä majoja, on lintuja, jotka rakentaa tämmöisiä majoja näyttääkseen, miten hienoja koristelee niitä. Et se niin kuin tämmöistä jotenkin kykyä, hän se kyllä osoittaa. Tai mä olen niin vahva, että mä pystyn kantamaan tämmöiset valtavat sarvet. Ne ei tunnu missään, niin kuin, vaikkei niistä ole mitään hyötyä, niin ne niin kuin osoittaa, että mä oon niin ylivoimainen tai hirvittävän pitkä pyrstö. No riikin kukko. Se niin kuin tästä huolimatta, että pystyn niin kuin tämmöisen rasitteen ottamaan kantaakseni ilman, että se minua mitenkään haittaa. Että kyllä mä luulen, että tämä on se ydin siinä. Voihan siinä olla muutakin, mitä me ei ymmärretä. Ja ehkä siinä voi huijata. Evoluutio pyrkii huijaamaan aika usein. Mä haluan vielä nostaa, toi tosi mielenkiintoisesti selitetty itse asiassa toi soidin tanssin mekanismi. Mä haluan näyttää sulle yhden kuvan. Joo. Memen. Mä näytän sulle. Eikä mä voi laittaa tää ehkä tohon ruutuun. Mä haluan vaan, pitääkö tää paikkansa? Tai onks tää? Tää liittyy niihin dinosauruksiin. Saat sä kiinni siitä? Joo. No, toi keskimmäinen on ehkä se heikoin linkki tässä, miten niin how scientists would recreate the animal. Joku ehkä rekonstruoi sen noin ja toinen toisella tavalla, että okay. en mä niinku pidä tota kauhean vakuuttavana. Mutta tottahan on tietysti, että elävä eläin on. Siinä on niin paljon muuta kuin luita ja lihaksia, että... Kyllä. Mutta onko mahdollista, että näin on tehty joidenkin fossiileen? Tai kuinka niin kun, tämä ehkä vähän palaa, tämä ehkä vähän on sama kysymys kuin minkä mä sä kysyit, mutta kuinka voidaan olla varmoja siitä, että fossiilin perusteella on mallinnettu koko elämän fysiologia tarkasti? No ei semmoista varmaan kun ainakaan tällä tietämällä. Tietysti... Joku tämmöinen lähitulevaisuudessa elänyt eläin, jolla on vielä niin kuin lähisuosa, no mammutti, voidaan niin kuin norsun perusteella aika pitkälle toki päätellä siitä, että minkälainen se mammutti on ja myöskin sitten ymmärtää, mitä ne tietyt erot merkitsee, että mammutilla on pienet korvalehdet esimerkiksi selvästikin. Jos sillä olisi ollut samanlaiset isot kuin trooppisilla norsuilla, niin ne olisi paleltunut ensimmäisenä talvena ja niin kuin tämän kaltaisia. Ja totta kai karvapeite ja sitten tämä rasvakerros ja niin poispäin. Et kyllähän niin kuin siinä mielessä voisi ehkä ajatella, että voidaan... Niin kuin toisaalta ymmärretään hyvin, minkä kaltainen eläin se oli ja toisaalta ymmärretään ne erot, että missä mielessä se kuitenkin eroaa sitten näistä, joita voidaan suoraan havaita. Että kyllä se, mutta et se ei ole ehkä niin näyttävä juttu, kun se on niinku tavallaan helppo, että et jos mennään jonnekin 15 miljoonan vuoden taakse ja katsotaan jotain sellaista, jolla ei ole enää mitään samannäköisiä jälkeläisiä tai sukulaisia elossa, niin se on sitten kyllä jo vaativampaa. Ja nimenomaan tämmöinen ulkoinen olemus voi olla aika vaikea. Et siis norsun luurankohan on hyvin semmoinen grasiili. Se on niinku kevyt rakenteinen.
että ei sitä välttämättä tolleen massiiviseksi rekonstruoitaisi. Tai ainakaan niin kuin olisi rekonstruoitu ennen kuin oli paremmin paneuduttu tähän problematiikkaan viime vuosisadan aikana ja ymmärretty niin kuin nämä skaalausongelmat ja että miten niin kuin kaikki toimii. Kyllä mä luulen, että siinä on huomattavasti parempia rekonstruktioita tuotettu nyt viimeisten vuosikymmenten aikana. Siinä on tapahtunut aika suuri muutos. Ruvettu tekemään niitä paljon huolellisemmin ja niin kuin ottaen huomioon säilyneitä piirteitä. Ja tekemään niin kuin, vähän niin kuin rikostutkimuksessa, että kallon säilyneestä kallosta voidaan luoda. Jos vaan tehdään se huolella, niin laitetaan ensin niin kuin lihakset ja muut pehmyt kudokset paikalleen ja sitten siitä saadaan kasvot, jotka on niin kuin realistiset kasvot. Niin samalla tavalla voidaan näitä myöskin rekonstruoida. Mites sitten semmoinen asia? Tämä on niin kuin epälooginen, mutta mä kysyn kuitenkin, koska välillä ihminen yllättyy, niin kaikki lajithan on syntynyt kuitenkin jostain ja evoluution seurauksena, niin onko mahdollista, että sukupuutto on kuollut ja laji voisi syntyä uudestaan, tulla takaisin? Sitten tarkoitatko spontaanisti? Joo. Ja sitten voidaan puhua myös siitä, että onko mahdollista ikään kuin tahallisesti tuottaa tämmöinen GMO-mammutti. niin, kyllä. mä en usko, että se on missään kategorisessa mielessä mahdotonta, mutta se on niin äärimmäisen epätodennäköistä, että mä sanoisin, että vastaus on ei, mutta parempi vastaus on se, että sitähän tapahtuu koko ajan. Siis niin sanottu konvergentti evoluutio, mistä on vaikka kuinka paljon esimerkkejä, niin tuottaa samankaltaisia lajeja samankaltaisiin olosuhteisiin. Et siinä mielessä kyllä, että aina vaan, mut se, että sillä sattumalta olisi ihan samat ominaisuudet, saati sitten sama geeniperimä, niin se on kyllä varmaan käytännössä ihan mahdotonta. Mites sitten nämä kokeilut siitä, että voitaisiin jotain joko kloonata, ehkä se ei ole tässä se oikea menetelmä, mutta luoda ikään kuin geeniperimä, meillä on geeniperimä tiedossa, meillä on DNAta, niin näetkö, että se on mahdollista alkaa luomaan keinotekoisesti näitä lajeja? No ainakin se on, alkaa olla nykyllä niillä rajoilla, että tämmöisiä sukupuuttoon kuolleita lajeja, joista on säilynyt DNAta, että niitä voitais palauttaa jossakin mielessä. Mä en ole varma, että se olisi niin kuin mitenkään hyödyllistä tai edes kovin kiinnostavaa. Jos nyt ajatellaan, että palautettaisiin mammutti, että se niin kuin, sen saisi synnyttää intialainen norsu, naaras ja sitten siinä olisi se mammutti, niin mitä se niin kuin meille kertoisi? Totta kai sitä voisi niin kuin näyttää rahasta ja niin kuin se voisi olla tämmöinen sirkushirviö, jota ihmiset tulee töllistelemään. Mutta en mä ymmärrä, mihin kysymyksiin, tieteellisiin kysymyksiin se oikeastaan vastaisi. Joku ehkä sanoo, että meidän pitää saada mammutti takaisin, että sitä tarvitaan pohjoisissa ekosysteemeissä. Mä sanoisin, että esimerkiksi Euroopan biisoni olisi niin kuin parempi vaihtoehto, sitä kannattaisi suosia. Mutta voisiko tämä olla tapa ikään kuin paikata sitä ekosysteemin tuhoa, mitä ihminen on saanut takaisin isossa mittakaavassa, vai jääkö tämä kuitenkin tämmöiseksi? Periaatteessa kyllä mä oon aika epäileväinen just esimerkiksi, jos sitä mammuttia ajatellaan, että se
tämmöiset älykkäät, nisäkkäät, ne kuitenkin niin kuin niiden käyttäytyminen suureksi osaksi opittua, että oppisiko se, niin kuin, tulisiko se oikeasti toimeen mammutti sitten siinä ekosysteemissä, löytäisikö se siitä ne mikrobit, joita sen ruoansulatus tarvitsee toimijakseen, onko ne hävinnyt vai onko niitä niin kuin oikean sorttisia vielä tarjolla ja näin päin pois. Siinä on paljon kysymyksiä. Mä en ole kauhean optimistinen, että se onnistuisi, mutta kyllä kai se nyt periaatteessa alkaa olla niin kuin sillä rajalla, että se voisi onnistuakin se itse mammuttiyksilön synnyttäminen tai jotakin mammutin kaltaista. Anteeksi, keskeytynkö mä? Ei, et. Okei. Millä mielellä seuraat ylipäätään tätä, että ihmiskunta on just nyt sillä sen kehityksen partailla, että me aika laajalla skaalalla varmaan aletaan manipuloimaan sekä omia että muiden eläinlajien geenejä ihan tietoisesti ja tarkoituksella näin niin kuin evoluutiotieteilijän näkökulmasta. Miten sä ajattelet ylipäätään tätä uutta aikaa? No joo, mä en sitä kauhean paljon ajattele, jos nyt vastaan rehellisesti, mutta kyllä se musta on niin kuin se itse muuttaminen ei niin kuin minusta periaatteessa oikeastaan eroa niin sanotusta jalostamisesta perinteisin keinoin, paitsi vaan siinä mielessä, että se on paljon täsmällisempää ja tehokkaampaa. Kysymys on siitä, että mihin sitä käytetään. Jos sitä käytetään niin kuin raaasti voiton tavoitteluun, niin en mä ole sitten kauhean innostunut siitä. Ja jos sitä käytetään niin kuin rikkaiden viimeisten elinvuosien parantamiseen, niin en mä ole siitäkään kauhean innostunut. Nyt kun mä nyt asiaa ajattelen, niin en mä ole siitä koko touhusta niin kauhean innostunut. Mä en niin kuin näe, että olisi niin kuin paljon hyödyllisempää tehtävää tällä planeetalla. Tuossa menee jotenkin valtavasti resursseja vähän kyseenalaisiin tavoitteisiin. En mä kuitenkaan usko, että ikuinen elämä on mikään tavoittelemisen arvoinen asia ja se, että saisi niin kuin 10 vuotta lisää elämää, sekin on, onko se nyt niin fantastista sitten? Niin, riippuu varmaan keneltä kysyy. Niin, varmaan riippuu. Mutta... Koska kyllä sä varmaan sairaalaan menisit, jos sä sairastuisit. Joo, totta niin. Kai menisin. Jep. En mä sitä tarkoita, mutta et niin kuin noin tilastollisesti. Olisiko niin kuin ihminen, jonka tilastollinen elinikä on 90 vuotta kauheasti onnellisempi kuin semmoinen, joka se on 80 tai 70 vuotta. Mutta sä et ajattele sun elämää tilastollisesti, eikö vaan? Ei, siis joo. Mutta jos mä ajattelen omalta kannalta ne geenimanipulaatiota, niin en mä toivo, että mun geenejä manipuloitaisi. Mä kuuntelin just mielenkiintoisen kirjan, tämmöisen David Sinclairin Lifespan-kirjan, joka oli, hän on todella pro pitkäikäisyys ja on sitä mieltä, että periaatteessa ikääntyminen on sairaus muiden joukossa ja se on loppupeleissä niin kuin ikään kuin emosairaus. Se on se sairaus, joka suurimmassa tapauksessa johtaa kaikkiin muihin sairauksiin. Se oli ihan mielenkiintoinen, todella optimistinen kirja ja todella tämmöinen siinä mielessä yksipuolinenkin, mutta kaikkea, jota kiinnostaa se, mitä nyt tehdään ja mitä tiedetään. Ja siellä puhutaan paljon, ei hirveästi tästä geenijutusta, vaan aika paljon enemmän lääkkeistä, lääketieteestä, elintavoista, jotka voisi ottaa pitkäikäisyyteen. Ja mun käsittääkseni muutenkin geenien rooli ylipäätänsä näissä asioissa on kuitenkin paljon pienempi kuin esimerkiksi elintavat ja ympäristö. Mm-hmm. Eli se, että me manipuloidaan geenejä, niin ehkä itse on tullut siihen tulokseen, että se tulee olemaan enemmän sitä niin kuin, alkioiden valitsemista ja niiden manipuloimista jo ennen syntymää, jolloin annetaan tietenkin. Ja se ainakin, sehän vaikuttaisi meidän evoluutioon merkittävästi, jos me alettaisiin tekemään sitä isoskaalassa, eikö vaan. Sehän nopeuttaa sitä kiertoa todella paljon. Mutta oleellinen
rajaus tuossa on isossa skaalassa. Kyllä, nimenomaan. Tämä on tämmöistä rikkaiden ihmisten luksusta. Mä en usko kyllä, että tämä koskaan tulee olemaan niin kuin miljardien ihmisten arkea. Ja näin ollen mä luulen, että se jää aika marginaaliseksi. Ja se on vähän outo ajatus, että ikääntyminen olisi sairaus. Siis sehän on elämän tämmöinen yksi suuri universaali. Kaikki organismit ikääntyy. Et ei se, ja siis perinteinen minusta niin kuin hyvä teoreettinen selitys, joka on jo aika vanha, minua vanhempi muistaakseni, on tämä koeputkianalogia, että jos on koeputki populaatio laboratoriossa, niin niiden ei kannata tavoitella ikuista elämää, koska ennen pitkää sattuu joku onnettomuus, joku vaan niin kuin yhtäkkiä se putoaa lattialle ja menee rikki tai jotain muuta tapahtuu, jolloin kaikki se effortti, joka on siihen kohdistunut, raukeaa ja menee hukkaan siinä samassa. Et siis yksilön kannattaa satsata jälkeläisiinsä eikä itsensä loputtomaan ylläpitämiseen. Et se kerta kaikkiaan on niinku huono idea evoluution kannalta, tämmöinen eliniän maksimointi. Ja tää on niinku se, näin mä sen näen. Että en mä pitäisi vanhentumista sairautena, vaikka se totta kai se ilmenee nimenomaan niin, että sairauksia tulee yhä enemmän. Mm. Niin onko se enemmän suhtautumistapa kuin kategorinen erimielisyys? Koska oikein laajempi kysymys itse asiassa. Mikä ohjaa sun eettistä viitekeystä, kun sä ajattelet näitä asioita? Onko se sun evoluutiopaleontologia? Värittääkö sitä se, että mitä sä arvotat näitä asioita, vai onko sulla joku toinen viitekeys, joka arvottaa sitä, mitä sä näet luontoa ylipäätään? En mä usko, että se tulee niinku siitä tutkimuksesta kovinkaan paljon. Eiköhän mulla ole ihan samankaltainen eettinen pohja kuin muillakin ihmisillä tässä meidän kulttuurissamme. Oikeudenmukaisuus ja kaikki perinteiset hyveet. Ärsyttääkö sinua, että oikeudenmukaisuutta ei pysty määrittämään yhtä tieteellisesti kuin pariutumiskeinoja? Ei pahemmin. Siis kuitenkin minulla ja ilmeisesti monella muullakin nisäkkäällä on jonkunlainen tämmöinen käsitys siitä, mikä on oikeudenmukaista ja mikä ei. Kaverinkin pitää saada. En mä näe sitä sillä tavalla ongelmana. Varmaan näkisin, jos tutkisin oikeudenmukaisuutta, mutta luojan kiitos. Mä tutkin sukupuuttoon kuolleita sarvikuonoja. Niin. Mulla on kyllä ihan niin kuin miljoona kysymystä vielä, mutta meidän pitää kyllä varmaan kohta lopettaa. Varmaan pikkuhiljaa. Joo. Ehkä jatkoa seuraa jossain vaiheessa. Joo. Tämä on kyllä laaja aihe, niin kuin puhuttiin jo etukäteen. Niin me kysyttiin joku 3 kysymystä. Mutta niin, siitä alkuperäisestä. Niin. Mikael, tervetuloa uudestaan, jos haluat joskus tulla. Me voidaan keksiä joku ihan uusi aihe. Tämä oli vähän tämmöinen tutustuminen, musta tuntuu. Kyllä. No joo, keskustelu levisi. Kyllä. Mutta kyllä mä kiitos, tulen. Tämä oli oikein mukavaa. Hyvä ja mielenkiintoista keskustelua. Tervetuloa uudestaan. Joo, kiitos vierailusta, ja meidän kuulijat tietää, että nämä keskustelut leviää. Kukaan on tuskin hirveän pettynyt niin siihen asiaan. Ja puhutaan sukupuuttoon kuolleista sarvikuonoista ensi kerran. 1,5 tuntia. Kyllä. Se sopii. Hei, kiitoksia vierailusta ja kiitoksia kuuntelijoille ja katsojille. Ensi jaksossa muistakaa 5 tähteä ja peukut ja palataan. Moi moi. Kiitos. Moi moi.